siinä maailmassa on tietenkin on ihan erilaiset säännöt elää tätä elämää. Siellä pitää olla jotakin ja pitää olla ainakin olevinaan jotakin, vaikka ei sitten olisikaan mitään. Ja näiden tappeluiden ja tämän väkivaltaisen käyttäytymisen seurauksena tietenkin sai paljon sitten semmoista arvonantoakin sitten noissa rikollisissa piireissä. Mä pyrin heti alusta siihen ja näiden kavereiden kanssa, joiden kanssa tehtiin sitten sitä touhua, niin mä pyrin siihen, että me pidettiin se piiri hyvin pienenä. Me käytiin ulkomailla hakemassa nämä huumeet, käytiin sopimassa ne kaupat siellä. Myytiin suoraan ne isommille tukkumyyjille, samaten viina. Ja pysyttiin sillä lailla ehkä niin kuin enemmän näkymättömissä, että meitä ei niin kuin saatu luokiteltua ihan samalla lailla kuin jos me oltaisiin oltu joku isompi tai tunnetumpi kerho tai järjestäytynyt rikollisuusorganisaatio Suomessa. Että meillä oli parempi, että meillä oli näitä kontakteja sitten tuonne mafian suuntaan ja sitten tehtiin yhteistyötä ja kauppaa heidän kanssaan. Sanotaan, että muutama vuosi sitä kesti ja niin kuin asiathan näytti menevän todella hyvään suuntaan koko ajan, niin kuin liiketoiminta kasvoi ja laajeni. Mutta samalla se alkoi vaatia tietenkin veronsa, se valvominen ja juhliminen ja se kaikki väkivalta ja pahuus, mitä tuommoinen elämä pitää sisällään, niin se alkoi väsyttää ja turruttamaan mun tunnemaailmaa ja sisäistä maailmaa niin, että mä en enää, sanotaan, että kun mä olin parikymppinen sitten, niin mä en enää osannut oikein kokea minkäänlaisia tunteita ja en mä edes oikein halunnutkaan kokea. Mua saattoi säälittää, että joku pikkulintu jäi auto alle siinä määrin, että kyynel tuli silmäkulmaan, mutta sitten taas ei säälittänyt kohdella ihmistä paljon pahemmin. Mun vanhemmat ja perhe ja suku oli uskovaisia ihmisiä ja he rukoili mun puolesta ihan lakkaamatta. Ja vaikka se tietyllä tavalla ahdisti ja häiritti minua, se sai mut levottomaksi ja mä kävin vanhempien kotona, niin tulin ovesta sisälle. Niin mulle tuli semmoinen olotila, että mun pitää päästä pian pois täältä. Ja en mä sitä oikein osannut selittää, mutta heidän läsnäolossaan ja lähellä mä koin olevani syntinen tai huono, paha ihminen. Oli vähän vaikea katsoa vanhempia silmiin. Mutta tosiaan he rukoili ja heidän ystävänsä rukoili minun puolesta lakkaamatta. Ja ympäri maailmaa he lähetti niitä esirukouspyyntöjä. Lopulta sitten vuosia oli kulunut ja paljon oli tietenkin tapahtunut asioita, joita ei toivo, että kenenkään ihmisen elämässä koskaan tapahtuisi. Ja sellainen elämä ei ole minkään arvosta suoraan sanoen. Ja on paljon ihmisiä, jotka ihannoi rikollista elämäntyyliä. Ja on paljon ihmisiä, jotka haluaisi olla jonkun sortin rikollisia, gangstereita, jengiläisiä, mitä tahansa. Mutta mä tiedän sen kokemuksesta ja sen verran
olen näitä tavannut semmoisia ihmisiä kuin itse oli ja kenties pahempia ja vähemmän pahempia. En lähde arvioimaan ollenkaan sitä mitä yleensä kysytään, että kuinka paha sä sitten olit ja mitä sä teit ja oliko sä kovempi kuin joku muu. Semmoinen on oikeastaan vähän naurettavaa, koska sitä on mahdoton verrata mitenkään, että niin kuka siinä maailmassa on kovin. Ei siellä ole mitään sääntöjä. 50-kiloinen narkomaani voi ampua katkaistulla haulikolla ja se on siinä. Sä voit itse olla 150-kiloinen lihaskimpale. Kumpi oli kovempi? Ne on tyhmiä kysymyksiä. Se elämä ei minulle kuitenkaan antanut enää siinä vaiheessa mitään, kun sitten lopulta se vankilatuomio pamahti mulle päälle. Ja vaikka se oli vähän katkera paikka se vankilatuomio, se tehtiin se koko tuomio, tai ainakin minun maailmoissani se oli niin kuin täysin tekaistu juttu. Tietenkin siinä nyt jotakin perustetta aina täytyy olla, miksi ihminen tuomitaan, mutta siihen rikokseen, mistä mä sain sen tuomion, niin mä en todellakaan siihen rikokseen ollut syyllinen, että mä olin syyllinen moneen paljon pahempaa ja vakavampaan rikokseen kyllä ihan varmasti. Mutta se rikos ei ollut mun käsialaani siinä muodossa, mitenkä oikeudessa se asiat tuomittiin. Ja kun mä joudun vankilaan sitten, tuomiota oli 3,5 vuotta. Ensimmäistä kertaa vankilaovet heilu, niin mä olin todella katkera ja pettynyt, vihainen ja kostohimoinen. Vannoin siellä oikeudesta, kun lähettiin, mä vannoin kostoa, että mä kostan näille ihmisille, jotka mulle tällä on tehnyt. Samalla mä en toki ymmärtänyt yhtään sitä, mitä mä oon tehnyt niin monille ihmisille tai teille. Mutta siinä vankilassa sitten ajatukset meni vielä syvemmälle pimeyteen oikein kunnolla. Että siellä ei minkäänlaista lamppua oikein enää ollut, että se oli niin turtunut omatunto ja mieli oli ihan, että jos tänään ajattelen, niin en mä pysty käsittämään, että miten sitä on voinut ajatella niin typerästi tai pimeästi. Ja siellä sitten joidenkin ison luokan ammattirikollisten ja rikollispomojen kanssa ystävystyi ja lyötiin vähän kättä päälle ja alettiin suunnittelemaan sitten suurempia tämmöisiä kansainvälisiä operaatioita, rikollisoperaatioita. Me ruvettiin luomaan verkostoa ihan maailmanlaajuisesti sitten vielä ihan erilaisella sykkeellä kuin koskaan aikaisemmin. Ja lopulta meillä oli sitten tarkoitus yhden kaverin kanssa karata vankilasta ja muuttaa ulkomaille Filippiineille asumaan. Filippiineillä ei silloin ollut luovutussopimusta Suomen kanssa ja oltaisiin saatu aika vapaasti olla siellä. Mun vanhemmat kävi kattoo mua siellä vankilassa aika säännöllisesti. Velipoika ja sisko kävi kattoo. Muita mä en oikein päästänyt sitten, enkä halunnut hirveästi tapailla ihmisiä sinne vankilaan päin. Mutta samalla sitten vähitellen se alkoi kyllä niin kuin mun sisäisessä maailmassa mä aloin miettimään semmoista asiaa, että voiko Jumala muuttaa tai onko mitään, mikä voisi muuttaa enää mun elämäni. Mä tajusin siinä vaiheessa, että en mä koskaan tule saamaan mitään normaalia tasapainosta elämää. En mä tule koskaan saamaan perhettä, enkä mä saa koskaan kotia, enkä mitään normaalia työpaikkaa.
mä olin siinä vaiheessa niin rikkinäinen sisältä, että musta ei ollut sillä lailla paljoa niin kuin ihmisenä jäljellä. Että ulospäin oli tietenkin turtunut ja kovettunut tuo ulkokuori niin, että sitä oli vaan siinä omassa maailmassaan, rikollisessa maailmassa osasi elää ja ymmärti ne pelisäännöt, mitkä siellä on, mutta sitten kun olisi pitänyt joku ihan tavallisen ihmisen kanssa vähän vaikka keskustella, niin mä menin ihan lukkoon, en mä tiennyt yhtään mitä mun olisi pitänyt sanoa. Ja mä katsoin velipoikani ja siskoni elämää esimerkiksi ja kadehdin minkälainen elämä heillä on. En mä ollut koskaan niin kieltänyt uskoani Jumalaan. Että se oli ollut pikkupoista lähtien mulle selvä asia. Ja tietenkin kasvatus oli jo tämmöinen kristillinen hengellisessä uskovassa kodissa kasvanut, niin tietenkin mä sieltä olin oppinut kunnioittamaan Jumalaa kaikesta huolimatta. Ja mä tulin siihen tulokseen, että minun kohdalla se on täysin mahdottomuus, että mä ikään millään tavalla eläisin normaalia elämää. Ja kun mä tajusin sen, niin mä käsitin, että vankila on paikka, missä mä tuun viettämään tulevaisuudessakin paljon vuosia elämästä. Ja se oli tietoinen valinta. Että se oli elämän tyyli, elämän tapa, se oli ammatti ja se rikollisuus ja elämä ammattirikollisena. Se ei ollut mitään harrastelua, vaan se oli täyspäiväinen työ minulle, eikä mä mitään muuta siinä vaiheessa osannutkaan. Ja tosiaan me tehtiin sieltä käsin, organisoitiin rikoksia ja suunniteltiin sun muuta. Rikollinen toiminta jatkuu linnasta käsi yhtä helposti, jos on oikeat suhteet, että se, että joku pistetään vankilaan, ei välttämättä pysäytä mitään.